PlayStation Home kehtää olla niin väkivaltaisen kurja pieni ohjelma, joka on pukinen kakka. Kun minä olin tekemässä minun ihanaa pientä väkivaltaista avataaria, niin tuo ohjelma tykkäsi kaatua. Ja tietenkin kun PlayStation 3 on niin hieno konsoli, niin silloin minä joudun käynnistämään tuon konsolin uudelleen. Ja sen jälkeen minä sain tuommoisen nootin ruudulle. Ja sen jälkeen minä joudun odottamaan noin 20 minuuttia, että tuo kova levy jotenkin tarkasti itsensä. Minä en tiedä tommosesta yhtään mitään, minä olen niin simppeli. Ja lopultakin minä pääsin käsiksi tuohon väkivaltaiseen PlayStation Home murhatapposimulaattoriin. Ja mitäs minä siellä teen? Juoksentelin ympäriinsä ja kattelin kun ihmisen tanssi. Ja minun mielestä tämä tanssi on aivan väkivaltaista. Minun mielestä tämä on varmaan jotain alkukantaista väkivaltaista rytmitanssi. Tämä tanssi tekee sinut erittäin väkivaltaiseksi. Ja tietenkin kun meikäläinen on nero, niin minä sain pienen idean. Minä pistin tuommoisen USB-äänikortin tuohon PlayStation 3 USB-porttiin kiinni ja minä liitin pari kaapelia minun tietokoneeseen kiinni. Te varmaan voitte arvata loput. Minä pyöritin minun oma teemamusiikkia tuolla PlayStation Homeissa. Ja tietenkin ihmiset eivät tykänneet siitä. Mutta minä en välitä, koska tuo minun teemamusiikki on aivan väkivallaton. Koska se opettaa teille hyvää rytmitajua. Mutta hyvät katsojat, te varmasti ajattelette, että onko tämä ohjelma nyt niin väkivaltainen. Ja vastaus on tietenkin. Se on aivan väkivaltaisen tyhjä peli. Ja se ei tapahdu mitään. Jos tää on edes peli, tää on tämmönen turha ohjelma, jolla ei tee mitään. Se on niin väkivaltainen, että se vie teidän kovalevytilan teidän konsolistanne. Joten minä suosittelen lämpimästi, että tämä paska pitäisi kieltää lailla ja se pitäisi pistää bänniin, koska se on niin väkivaltainen murhatapposimulaattori. Väkivaltainen.